aiemmin tänään onnettomuus, mutta saatiin sieltä WhatsApp-viesti. Nyt liikenne on normaali. Vetää molempiin suuntiin. Ja se on tosiaan kolmostietä se Tampereen läntinen kehätie. Ja Hämeenlinnan kohdalla sitten taas ihan toinen tilanne. Siellä on 3 kilometrin jono Helsinkiin päin, viestii meille Leena. Eli jos olet ajamassa kolmostietä etelään Hämeenlinnan kohdilla, niin Leenan mukaan kannattaa mennä vanhaa tietä pitkin. Ei päästy